Ja hyvää 7. päivää. Miksiköhän mun piti sanoa, että hyvää 7. päivää näyttää mun hiusta oudon värisiltä. Tämän päivän ohjelmassa on Michael lähtee tekemään jotain koulujuttuja tänään, niin mä lähden ostamaan joululahjoja. Tai siis mä lähden ostamaan Michaelille joululahjoja ja iskälle joululahjan. Kaverit, keille joululahjan annan, niin on jo osa saanut sen, osalle pitää vielä jollain tavalla saada toimitettua niin joululahjat. Varmaan postissa lähetän, koska mä menen vasta niin myöhään Lahteen, että se on niin lähellä joulua, että musta tuntuu, että kaikki on lähtenyt jo omiin kaupunkeihinsa niistä, keille omiin kaupunkeihinsa, kotiinsa, perheidensä luo, että mä en kerkeä niitä antaa. Niin ne pitää lähettää varmaan mun postissa. Mutta tosiaan muuten menen ostaa joululahjoja itselleni pari juttua. Menen myös ostamaan mitä tarvin. Mä just tässä teille eilisen vlogmasia muutan oikeaan muotoon. Jos se nyt tosta menis. 47 minuuttia toi näyttää toi. Toi tässä, mutta ehkä se kohta menee. Mä just meikkasin. Ja näyttää ihan hirveältä, mutta ei voi mitään. Ja niin katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Voi olla, että jos mä tuun aikaisin kotiin, niin mä vielä kuvaan tänään jonkun muunkin videon. Mulla on tosiaan eilen kuvatut videot oottamassa kanssa sitä, että mä muokkaisin ja laittaisin YouTubeen, mutta se varmaan menee huomiselle tai ehkä mahdollisesti tänään vielä saan toisen laitettua. En tiedä vielä, mutta katsotaan kuin käy. Mutta katsotaan taas mitä tapahtuu. Heipä hei taas. Mä tulin kotiin keskustasta. Olin siellä muutaman tunnin ja tämä on saldo. Meni rahaa! No ostin mä siis joululahjaa ja mun piti ostaa Michaelillekin joululahjaa, mutta mä en vielä saanut aikaiseksi sitä. Tai siis mä en löytänyt, siis mun piti ostaa sille yksi takki. Mutta niitä ei enää ollut. Elikkä mä menen huomenna Itäkeskuksen Hennesiin metsästä, mä en jaksanut lähteä sinne tänään. Yksinkertaisesti mua ei kiinnostanut ja saa itse tulla mukaan, koska jos sitä takkia ei löydy, niin mä voin sitten mennä vaikka New Yorkeriin tai jonnekin muualle kattoo kans takkia. Että sen takia mennään sitten huomenna. Mutta mä löysin isille lahjan. Mä en näytä sitä, koska jos... No en mä usko, että iskä tätä kattoo, mutta kuitenkin jos se jostain ihmeen syystä löytää tänne. Äitillekin mulla on lahja jo. Ja niin kuin mä sanoin, aikaisemmassa videossa kavereille on lahjat. Elikkä mä oon ostanut kaikki mut joululahjat, paitsi Michaelin joululahjan. Sen kun vielä sais, niin sitten olisi sekin asia hoidettu. Ja sitten mä tässä kohta teille kuvaan beauty haulin, koska vastin kaikkea siihen liittyvää tavaraa itselleni. Hyvä minä. Paitsi, että siellä on kyllä semmosiakin, mitä mä tarvin, että mitkä mulla on lopussa. Että sinänsä. Mutta ostin muutakin. Mutta siihen päästään sitten kohta. Tai siihen ostokset näette sitten toisessa videossa, kun mä kuvaan niistä oikeasti sitten haul-videon. Mut nyt mä teen jotain ja jotain ja jotain. Ja ehkä te näette siitäkin videoita, mitä mä teen. Mä justiinsa tässä valmistelen itselleni kylpyä. Ja päätin käyttää nyt ensimmäisenä tämän avopää pommin. Voidaan mä lisään tonne vielä vettä. Ja myöskin käytän mun taikasampaa. Sä näet minkä väristä tulee, kun tästä tulee pinkki tästä taikasampasta. Tuosta tulee nähtävästi vihreät. Tämmönen kaksivärinen tällä hetkellä.
Hyvää huomenta ja tervetuloa Vlogmasin päivään 8. Jos joku ihmettelee, miksi Seiska ei ole vielä tullut ulos, johtuu siitä, että koska eilen ja tänään ei todennäköisesti tapahdu niin paljon, niin mä päätin, että mä teen ne yhteen. Ja voi olla, että ensi viikollakin mä teen joitain päiviä yhteen, koska ihan hirveästi ei tapahdu. Mutta katsotaan, miten se menee. Kun mä pääsen ylös täältä sängystä, niin mä rupean kuvaamaan teille Vivala Divan Nude Paletista arvio- ja demovideota. Mut siihen menee vielä hetki, miksi tuolla on vettä tai jotain muuta tuolla lattialla. Mä en tiedä. Mut joo, semmoista mä rupean tekemään sitten. Mutta katsotaan, kun päästään eteenpäin. Because you are now, Michael, in my vlog and you're telling my viewers what we did today. We have been shopping. What we did shop. Christmas presents. For who? For us. Yes. And do we know what we get for? Yes, of course. Yes, we do know. Joo, eli me käytiin tosiaan siellä Itiksessä shoppailemassa meille jollain. Täällä on Michaelin lahja. Mutta sen te näette vasta sitten jouluna, koska mä aion Michaelin ottaa mukaan mun lahjavideoon. Että mitä me saatiin joululahjaksi. Sitten silloin ja sitten mun lahja on tuolla. Mutta sitäkään te ette näe vielä. Ja myös tuolla on mulle lahja. Mutta sitäkään te ette näe vielä. Te ette näe vielä mitään. Right. You are going to make a gift video then with me on Christmas Eve or Christmas Day. Yes, you are. Just nod your head and be like, yes, I will. You will because you love me. Uh-huh. Yes. Let's see. Mutta joo, kuvaillaan tässä myöhemmin päivästä, mitä tapahtuu. You can tell what you do. I can't talk while I do this. Okay. So, Essie is learning to juggle. Fuck. Okay.